Moi! Mä teen se video ja alkaa yrittää tässä TV:n tuosta kauan tuolla, niin että mä teen sitä videon, koska tää on tuolla siitä, että mä en oo tehnyt videoita, niin vähän aikaa niin mä en ollut täällä tekemään lisää niitä, kun mä pidän pienen tauon. Niin ei oli hirveesti ja nyt se on vähän loppunut. Ihme, että on sulle koko ajan ilmassa, niin vähittää kuvaa, ei kuvaa tavallaan mua. Se vaan kuvaa jotenkin tommoset tyhmää juttua, ihan sama kunhan toi ääni vaan kuuluu. Niin, siitä ei ole mitään merkitystä, että näkyy kun tätä tausta, niin jottei se pahemmin kyllä niin, että näkyykään. Elikkä, no videoita ei nyt oo tullut, mutta nyt jatkan taas videon tekemistä. Kerron vaan, että tiedätte, että minkä videoita taas tulee. Moikka!